varsinaista virallista viikonlopun aloitusta. Kyllä, ja mä nimesin tämän jo aiemmin vieraiden puolesta superperjantaiksi, nimittäin meillä on aivan mielettömät vieraat. Härmä-elokuvasta saapuu haastatteluun supertähtinäyttelijä Mikko Leppilampi, ja tähän samaan hengenvetoon nyt pahoittelen sitä, että Esko Salminen on sairastunut, hän ei päässyt tänään vieraaksi, puhalletaan Eskon pipiin. Paranemista Eskolle, mutta me pärjätään. Ja studiossa kohtaavat tänään myös Paavo Väyrynen ja Riitta Väisänen, sillä heitä yhdistää joku asia menneisyydessä. Mikä? No, se selviää myöhemmin tässä lähetyksessä. Ketäs muita meillä on vielä? Ruokamaailmaa, Hans Välimäki ja Sikke Sumari yhteishaastattelussa, mutta pysytään ihan ruuassa kuitenkin. Ja kansalaishaaste, se on tankotanssia, se heitettiin meille Raisiosta. Sieltä reippaasti sinne kässäriin asti. Erinomaista! Varovasti. Pitkältä hyvä ja sinne. Erinomainen! Just näin! Nyt varovaisesti. Just. Ja pois! Erinomaista! Siellä oli ensimmäinen. Kato! Hyvä! Jenni, tähän alkuun nyt on tiedusteltava, koska ystävänä olen oikeasti todella huolestunut. Sä olet joutunut todella henkesi edessä pakenemaan. Kyllä. Miten pärjäät tällä hetkellä? Lööppi tänään. Hengen varassa savannilla pakenivat raivoavaa norsua. Joo. No ihan täytyy sanoa kiitos huolenpidosta. Hiki alkaa pikkuhiljaa laskea ja alan toipua tästä 3 vuotta sitten tapahtuneesta välikohtauksesta. Mutta norsu ei toivu tästä varmaan koskaan, musta tuntuu. No kyllä, tuoreita uutisia kerta kaikkiaan. No. Mutta ensimmäiset vieraamme. He hengittävät ja elävät ruokaa. On keittokirjoja ja ruokaohjelmia Michelin tähtiä. Tervetuloa mestarilliset maistajat Sikke Sumari ja Hans Välimäki. Miss Suomi Sara Shafak. Mitä sä sanoit? Mukava sohva. Joo. Miss Suomi Sara Shafak oli viime perjantaina sillä sohvalla ja hän kertoi, että hän söisi tai laittaisi juuri sillä hetkellä mäkkäriruokaa. Kun kysyi, että mitä hänen tekisi mieli, niin mitä te söisitte nyt just tällä hetkellä? Aloita sä nyt vaikka. Mä ajattelin just, että miten sä tekisit. Saa vähän tuumausta. Miten sä tekisit nyt tällä hetkellä, niin mähän söisin sen, oli se sitten mitä vaan. No nyt on sen verran kylmä keli ja mä sain viime viikonloppuna opastusta tällaiselta italialaiselta mammalta. Tehtiin katsukkoa, menikö se oikein? Se ei ollut siinä, vaan se oli ihan tämmönen aito italialainen iso. Että ei ollut tällainen tekoitalialainen. Mä melkein niin kuin tein pyhän hävästyksen, kun mä pikkasen muokkasin sitä reseptiä. Alkoi kuulua semmoista pulinaa, mutta se sopisi tähän pakkaseen. Eli kyseessä on siis tämmönen kala-äyriäiskeitto ja se oli oikeasti aika hyvä. Joo, Siinä käytettiin päät ja ruodot ja kaikki vedettiin sinne. Ja se oli semmoinen rehevä ja roteva ja siihen pullo punkkua ja hyvä leipä. Niin ei tässä oikeastaan paljon muuta tarvitsisi kuin naisseuraa ja vaimo kun varmaan katselee, niin se riittää. Mullahan on naisseuraa. Niin. Ja sitten söisi sitä nähtävästi sitten. Mä söisin tosi mielellään sitä. Mutta kyllä mä voisin pyöräyttää lihapullatkin. Kyllä nekin sopisi tähän tosi hyvin. Niin sopii. Melkein voitaisiin lopettaa tämä ohjelma ja lähteä nyt syömään mun puolesta. Että Moni katsojakin olisi Hans, sä oot kiertänyt ympäri maailmaa kokkaamassa sun uuden ohjelman Hansin matkassa kanssa. Niin kerro nyt, kelle kaikille sä laitoit sapuskaa? No, meillä on vielä kuvaukset vähän kesken, mutta siinä on Teemu Selänne ja Ella Kanninen ja Angelika Kallio ja sitten on Mitro Repo ja sitten mennään Jaakko Sorsan luokse Hongkongiin ja mitäs näitä nyt olikaan, Esa-Pekka Salonen ja Oho. on aika hyvä tämmöinen nimilista. Aika messura kattaus. Tunnettuja suomalaisia, joo. Mutta kenen jääkaapissa on eniten eineksiä ollut tähän astisista vieraista? Mä luulen, että tässä on käynyt vähän niin kuin MTV:llä on semmoinen
eli tällä Music Televisionilla on tää kripsi, että ne siivoo sen jääkaappisen ennen kuin me tullaan paikan päälle. Tylsää. Ne on tosi siistejä ja kaikki halunnut kokkaa siinä. Se on ollut aika mahtavaa itse asiassa. Kokkaaminen. Ne on yllättävän paljon osallistunut jopa nämä tähdet siihen. Ihan itsekin. Joo. Käytättekö te eineksiä ollenkaan? Ei. Ei mitään? Eihän. Ei pinaattilettu, ei maksalaatikko, ei jalostaja hernekeittoa. Hei. Mun suosikki Eines. Kerro sun suosikki Eines. No, mulla ei oikeastaan ole suosikkeinistä, mutta mä en syö niitä, mutta mulla on pieniä lapsia, niin mä joskus turvautuu siihen. Tai niihin. Mihin sä turvaudut? Pinaattiletut on kova juttu. Joo. Ja mä oon sitä mieltä, että kenenkään on turha tehdä niitä itse, ne on ihan hyviä. Ja sitten toinen on tommonen ihan makaronilaatikko, vaikka mä oon itse niin tehnyt tällaisen. Pyhä häväistys. Mut siitä saa kunnollisen silloin, kun sä laitat voita pannulle, lämät makaronilaatikon siihen ja paistat, niin sit saa ihan niinku... Ja kananmunan siihen päälle. No en mä sitä siihen laittaisi, mutta siis... Joo, kyllä, paistat sen kyllä. rapeeksi ja sit paljon ketsuppia. Joo, no sen mä voin kyllä Lapset hyväksyä. tykkää. Mutta mä voin tehdä teidän perheelle oikein ison makaronilaatikon. Mä teen. Sikkäinin tekemään ruokaa. Kyllä. Kysymys kuuluu, Ettei sun lapset joudu syömään Eines makaronilaatikkoa. Niin, mutta onko siis lihamakaronilaatikkoa? Kato käsillä. Niin, Kyllä. Kyllä, Nyt tuli kesärre. Vaikka mä lupasin tehdä heille No, ruokaa. mä voin pistää sitä nyt. Niin, mun mielestä se oli ihan ystävällinen niin kuin tarjous. Oli. Joo. Sikke, sulta on ilmestynyt uusi keittokirja, niin mä aloin miettimään sitä, että kun tää on nyt jo 7. laatua, niin onko tässä nyt ne jämäreseptit? Ne mitä mä enää tänne keksin, niin laitetaan nyt, että keitetään munia sit siihen viimeiseen tai jotain Ei muuta. ne ollut, kato, kun mulla on vielä jo uusi niin tuotannossa, niin kyllä ne jämät on vielä ehkä siellä. Okei, eli tää kannattaa vielä hankkia. Kannattaa kyllä vielä hankkia. Ei ehdottomasti. vaikka, kato, mun jämätkin on niin hyviä, että kannattaa sekin. Mutta sähän oot hyvän idean, jämäkeittokirja. Ja nyt jos sellainen nyt. tulee, niin provikat tulee niin mulle. Provikat tulee niin mulle. Tää on todistettu. Tää on nauhalla nyt. Tosi hyvä. Te molemmat puhutte, että ruokaan ja annoksiin ja kaikkeen liittyy aina tarina. Ja teillä on kummallakin monesti niitä tarinoita. Sikellä on täällä kirjassakin ja kun katsotte ohjelmia, niin niihin monesti liittyy tämmöisiä tarinoita. Niin kuinka paljon niissä tarinoissa on värikynää? Et ei nyt jokaisen, että kalastin tämänkin tuolta jostain, niin hait sieltä Valtsun altaasta. Ei yhtään. Kaikki on totta. Kaikki on käsin tehtyä ja... Hei, se on totta. Niin, ja kokit käy aamulla torilla ja sitten ne käy vähän marjassa ja poimimassa yrttejä. Ja Et sä käy vai? Käyn tietenkin. Mä just sanoin, että niinku ei näytä väritetä. Mutta kyllä toi äänensävy vähän siihen mun Ei, mielestä sä viittasi, että ihan se ei ole, väärin. ne on kaikki totta. Kaikki on totta, mitä kirjoitetaan. Niinku, näinhän se menee. Tosin lapseni välillä kysyvät, että äiti, milloin muka teit sitä mustikkajäätelöä? No meillä on sama, että milloin sä kävit siellä torilla. Mutta Tämä karppausbuumi on lähtenyt jotenkin musta ihan lapasesta. Niin te kummatkin olette toimineet ravintoloitsijoina, niin kuinka paljon ravintoloitsijia, paljon te joudutte ottamaan huomioon omassa työssänne tätä karppausbuumia, tai otatteko te sitä mitenkään huomioon? no sulla kun on ravintola yhä edelleen, niin sano sä ensin. Mä voin sit kommentoida sun sanomista taas. No samat kommentoida, se on ihan hyvä. No mun mielestä niin kun se voisi nimetä vaan, että jos ihmiset vaikka skarppaisi, se riittäisi. Että Ton se on varastanut multa ton termin. voi olla, mutta mut pointti on niinku se, että mä itse asiassa juttelin yhden lääkärin kanssa kyseisestä asiasta, me puhuttiin ihan muusta, mutta se sanoi vaan, että se oli ihan samaa mieltä, että tämä on ihan karannut käsistä. Mä ymmärrän, jos siitä on hyötyä, mutta faktahan on se, että ihminen tarvii vähän kaikkea niin elääkseen ja voidakseen hyvin, ja mä oon sitä mieltä, että miten tämä nyt meni. Mä lainaan tässä niin edellisen kauden Top Chef ja Akseli Herlevi, että se kaikki, mikä maistuu hyvälle, on terveellistä. Mä oon vähän samaa mieltä, että jos vetää kaikkea kohtuudella, niin kuitenkin meillä on yksi elämä ja sitten pitäisi vähän nauttia. Samaten se pitäisi syödä kaikkea, antaa itselleen lupa siihen. Koska niin musta tuntuu, että me ollaan koko ajan menossa enemmän siihen suuntaan, että kaikki on vähän niin kuin kielletty ja kuka kieltää itseltään eniten on voittaa, kädet ylös ja laihtuu ja kärsii. Ja ihan niin kuin suoraan sieltä, mistä aurinko ei paista. On siinä sekin puoli, että todella niin kuin ihmiset, jotka on halunnut laihtua vuosikaudet, niin ne on pystyneet nyt niin kuin saamaan sen laihtumisen alkuun tuolla karppauksella. Ja niiden kohdalla se usein tarkoittaa sitä, että ne tosi huonot hiilarit on jätetty pois. Sehän on ihan fiksua. Että ei sitä ehkä tarvitse niin kuin teilata kokonaan. Mutta mä oon täsmälleen samaa mieltä sun kanssa siinä, että kohtuudella kaikkea. Ei mutta aina tarvitse edes niin kohtuudella, mutta et kaikkea. Mutta yleensä ne, jotka laihduttaa...
Mutta jotka laiduttaa niinku ihan raivopäisinä, niin ne on aina yleensä vähän kärkkyisiä vihaisia. Väittely jatkuu. He jatkavat tätä käsi takana ja väitellään ja rakastetaan. Kiitokset heille. Käydään mainoksissa ja sen jälkeen selviää, mikä yhdistää Paavo Väyrystä ja Riitta Väisästä. Suora Korpeen kerran lähetys. Oikein hyvää perjantai-iltaa. Oman tiensä kulkija, ääni harava ja väsymätön haastaja. Muun muassa näillä termeillä lehdistö on kuvannut meidän tämän illan seuraavaa vierastamme. Tervetuloa presidentinvaalien pronssimitalisti Paavo Väyrynen. Mä kuolen nauruun. Niin kuin huomaatte, niin minulla on mukana niin Victoria's Secret-kassi. Jenni Haukeon kanssa käytte samoissa paikoissa ostoksilla. Mutta arvatkaapa, mitä siellä on. No, mä en tiedä, haluanko minä tietää. Ja pohjassa on nimmarit. Nimmarit, Olkaa hyvä. totta. Mä teen heti tämmöisen suuren eleen. Kuninkaalliset väyryset, kyllä. Noin. Paavo. Ja vappu. Elä! Ensin. Kiitos, Paavo. Olkaa hyvät. Ajan on ollut kuumaa valuuttaa kerta kaikkiaan, kun keräilykappaleet saatiin. Hoho, aikamoinen sisääntulo, sen sinä osaat. Viime eduskuntavaaleissa putosit eduskunnasta. Ilmoitit ensimmäisten joukossa lähteväsi mukaan presidentinvaalikilpaan, nousit kannatuksessa 2% lähes 20%. Paavo, oliko tämä häviö yksi mahtavan urasi suurimmista voitoista? Oli, koska minulla oli aikaa käydä kunnollinen presidentinvaalikampanja, kun en ollut sidottu mitenkään eduskuntatyöhön. Että kyllä presidentinvaalimenestys perustui paljolti tähän. Eli siinä oli, niin kuin sanotaan, onni onnettomuudessa. Ihan näin meidän kesken ei kerrota kenellekään, ketä Paavo Väyrynen äänestit toisella kierroksella. En kerro. Etkö kerro? Voit näyttää myös semmoisia niinku merkkejä, että voi... Niinku... Ainoa minun merkkini oli tämä. Niin, Se oli Väyrysen tuplavoiton tupla V. merkki. Mutta kun se ensimmäinen V jäi saamatta, niin se toinenkin jäi sitten saamatta. Että valitettavasti. Etkö aio koskaan tätä kertoa, että ketä äänestit toisella kerroksella? Tai ehkä joskus. Muistelmissa. Salaisuudet on hyvä pitää, on hyvä olla salaisuuksia. Ilmoitin tällä viikolla, että lähdet mukaan kisaamaan keskustan puheenjohtajuudesta. Myös Mari Kiviniemi on ilmoittautunut mukaan. Mauri Pekkarinen vihjaili jotakin epämääräistä, mutta ei vielä kertonut lähtevänsä kisaan. Mutta Kiviniemeltä tuli, oliko se eilen, aika kovia syytöksiä sinun suuntaasi. Eli että olisit käyttämässä näitä puolueelta tulevia matkarahoja tähän jotka sait tähän puheenjohtajakisaan, niin olisit käyttämässä niitä tähän kuntavaaliin. Ei vaan päinvastoin, se hänen väitteensä oli. Minä olen puolueen kunniapuheenjohtaja. Puolueen johto on pyytänyt, että antaisin tukea kuntavaalityölle, niin että jos piirijärjestöt tai kunnallisjärjestöt pyytävät minua tulemaan tilaisuuksiin, niin voisin mennä. Ja minulle luvattiin, että puolue maksaa matkakustannukset. Mutta kun ilmoittauduin puheenjohtajan vaaliin, niin sanottiin, että ei nyt voidakaan enää maksaa. Joka on minusta aivan käsittämätöntä, koska puheenjohtajan vaalikampanja käydään huhti-toukokuussa. Ja nyt on monta kuukautta aikaa pohjustaa kuntavaalityötä. Toivon, että tämä asia vielä uudelleen harkitaan. Ja sanoit myös sitä, että on aika kyseenalaista, että jos puheenjohtajalle maksetaan ne kulut, niin kunniapuheenjohtajalle ei maksettaisi. Puheenjohtajalle tietysti periaatteessa maksetaan ja päätettiin, että kunniapuheenjohtajallekin maksetaan.
Nyt molemmat ovat puheenjohtajaehdokkaita. Jos toiselle ei makseta, niin toisellekaan ei pitäisi maksaa. Mutta minusta järkevää olisi, että molemmille maksettaisiin. Ja jos puolueen varapuheenjohtajatkin haluavat tukea kuntavaalityötä, niin heidänkin matkakustannukset tietysti korvataan. No tästä varmasti keskustelu jatkuu vielä. Kyllä. Keskustalla on... Kyllä. Keskustalla on 18 piiripuheenjohtajaa ja heistä vain 3 on ilmoittanut kantansa tässä puheenjohtajuusasiassa. 2 ilmoitti kannattavansa sinua ja 1 Mari Kiviniemeä. Onko, Paavo, sinulla sellainen olo, että puolue on tukenut sinua viime aikoina? No kyllä tässä presidentinvaalikampanjassa syntyi aivan upea tilanne, että kaikki olivat voimakkaasti mukana. Eli kykenin luomaan sellaisen kampanjan, joka yhdisti puolueen ja nosti puoluetta. Tosin on niin, että osa keskustan äänestäjistä äänesti Niinistöä ensimmäisellä kierroksella jo. Ja kun sain 17,5% äänistä, niin se tarkoittaa sitä, että tuli paljon sitten uutta kannatusta, joka pitäisi nyt pyrkiä sitten säilyttämään tulevaisuutta. Ajatellen kuntavaalit ovat tärkeät ja sitten meillä on 3 vuoden kuluttua eduskuntavaalit, joissa taas ratkaistaan Suomen suunta. Oletko nyt varma, ettei sinne joukkoon tullut vähän tämmöistä niin kuin opportunistia, jotka olivat, että jaa, Paavo nousee gallupeissa, minähän kannatankin häntä teidän oman puolueen niin kuin joukoista? No ehkä oli lievästi nähtävissä tällaista ilmiötä, että porukkaa tuli sitten mukaan, kun näkivät, että tämä hanke onnistui. Eli tämä bandwagon-ilmiö vaikutti myöskin puolueen sisällä. Oho, bandwagon ja bändärit tulee politiikkaankin mukaan. Korostat, Paavo, aina vaimosi Vuokon merkitystä elämässäsi ja Vuokko oli sanojasi mukaan ainoa, joka tiesi esimerkiksi, että lähdet tavoittelemaan puheenjohtajuutta. Onko, Paavo, sinulla muita ystäviä? On, mutta ei muita niin hyviä. Yksi vanha ystäväsi, tarkoittaen, että monen vuoden takaa, en viitannut nyt ikään, saapuu kohta tänne sohvalle. Sinä jatkat meidän kanssa vielä tässä ja silloin selviää se, että mikä yhdistää Riitta Väisästä ja Paavo Väyrystä. No, tällä viikolla meille heitettiin kansalaishaaste Raision suunnalta. Me lähdettiin tanko tanssimaan ja siinä sitten kauhukuvat ja haaveet yhdistyivät. Terve, mä oon Teppo Raisiosta. Moi, mä olen Tero Raisiosta. Ollaan haastettu Vappu ja Jenni tankotanssiin. Tero ja Teppo, te olette heittänyt meille Raision suunnalta haasteen lähteä tanko tanssimaan. Niin nyt herää kysymys, että onko tankotanssi jotenkin Raisiossa kova sana tällä hetkellä? No ei se nyt niin kovaa sanaa tai no mikä tästä harrastaa, niin on mä joskus. Niin, ja tämän jälkeen se tulee olemaan kyllä. Tässä oli tällainen. Mutta vanha viisaus, kannattaa varoa mitä toivoo, koska teidän toive toteutuu nyt. Lähdetään treenaamaan. Tankotanssissa meitä valmentaa ja tuomaroi tänään maailmancupin mestari, meidän mielestä maailman paras tankotanssija Oona Kivelä. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Tervetuloa. Kiitos. Tero ja Teppo, tankotanssi. Oletteko katselleet muuta kuin ravintolan pöydästä? Ollaan katsottu muualtakin kuin ravintolan pöydästä. Eli siis onko kokemusta? Hieman. Ei Mulla on hieman. Onko? Joo, mä olen edes vinossa tangossa ollut kertaalle. Ja se oli erittäin vinossa tanko. Se oli kuitenkin. Nyt pojat, kun teillä on nyt selkeästi voimallinen tankoilu on nyt sitten pääosassa teidän koreossa, niin nyt meidän pitää pikkusen vahvistaa nyt näitä lippuasentoja. Kiivetään jaloilla tänne ylös ja työnnetään korkealle näin. Polvet on vähän koukussa, juuri näin. Ja tästä, ja nyt työnnetään, ja jalat saa olla haaralla. Tämä menee alaspäin, tämä menee alaspäin. Sitten mä näytän sen seuraavan haasteen. Tulkaa alas vaan. Otetaan sama asento, kiivetään sieltä reippaasti sinne kässäriin asti. Ja jos tuntuu hyvältä, niin sitten pääsetään jalat. Ei tunnu. Erinomaista! Varovasti, varovasti. Saatko irrotettua jalat sieltä, jos mä autan? Kato. Waude! Upea! Ihan mieletön! Aivan mieletön! Tämä oli superhyvä! Erinomaista!
me keskitytään enemmän pyörähdyksiin teidän kanssa. Eli nyt me halutaan sellaista glamouria, kaunista, pehmeätä, naisellista pyörimistä. Tällä ulkojalalla pitkältä vauhtia pyöritään ja tullaan alas. Joutsen laskeutuu. Pitkältä, hyvä ja sinne erinomainen. Nyt otetaan sinne takia maahan, koska nyt Jenni lähtee tästä ylöspäin. Tulkaa sitten teho-osastolle morjesta. Just, ja pois! Ei kun mä vaan tulin kovako, ei mua sattunut, mä tulin vaan pakoon. Ei kun mä vaan halusin vaan nopeasti tuolta alta pois. Nyt mä haluaisin teille ensimmäiseksi nyt opettaa invertin. Lantio tulee tänne sivuun ja nostetaan jalat ilmaan. Okei? Ja testataan. Erinomaista. Siellä oli ensimmäinen. Kato. Hyvä. Just. Nyt varovaisesti teet vähän jännittää. Sieltä polvi taive, hyvä. Nyt on upeen näköinen, tosi hyvä. Kato, yes! Nyt on upea. Nyt on treenit treenattu ja nyt katsotaan, mitä me saadaan aikaan. Eli nyt on battlen aika. Joo. Jos et koe tuon äskeisen jälkeen pakottavaa tarvetta puhkoa silmiesi haarukoilla, niin myöhemmin lähetyksessä selviää, että miten tuossa kisassa oikein kävi. Myöhemmin tällä sohvilla vielä vieraana Mikko Leppilampi ja kohta joukkoomme liittyy Riitta Väisänen. Nähdään kohta. On tunnettu. Vieraamme on tunnettu hiuspehkostaan, leopardikuosista, hersyvästä naurusta, hilmapäivistä ja kynästä hiuksissa. Ja ehkä vähän siitä 10 tonnistakin. Heippa vaan kaikille. Tervetuloa Riitta Väisänen. Onneksi olkoon Paavolle. Hieno kampanja oli. Kiitos. Loistavaa. Moni voi miettiä, että kaivellaanko tässä jotain menneisyyden romansseja. En tiedä siitä, ehkä kaivellaan, mutta jotain yhteistä teidän historiasta löytyy. Riitta, kerropa nyt siitä, että miten te olette Paavon kanssa viettänyt vähän enemmänkin aikaa yhdessä. Niin. Ollaan vietetty, se oli aika paljon. Ajeltuu autolla, pimeitä metsäteitä ja kaikkia. Se oli vuonna 2004. Oli Jyväskylässä, alkoi noi EU-vaalit ja mä olin ehdokkaana. Ja oliko se joku iso härteeli puoluekokous vai mikä? Joo. No joo, joka tapauksessa. Iso härteeli puoluevaltuuskunta. Joku sen tapainen, joo. Ja sitten tavattiin Paavon kanssa siinä sitten tauolla ja Paavo sanoi, että mehän voitaisiin yhdessä tehdä vähän jotain kiertuetta. Ja mä sanoin, joo, tosi hienoa, että päästään hänen kanssa kiertueelle. Oppi ilmaiseksi kaikkia hienoja asioita politiikasta. Ja sitten mä keksin, että joo, ja sen kiertueen nimi voisi olla niin kuin Kaunotar ja Hirviö. Ja Paavo, juu, totta kai se voi olla se. Ja kaikki lehdet kirjoitti seuraavana päivänä, että Kaunotar ja Hirviö kiertue. Mä yön pimeänä hetkinä muistin, että se on Kaunotar ja Kulkuri. Siis ei sillä voinut enää mitään, siis se oli sitten Kaunotar ja Hirviö. Mut siis jo silloin Paavolla oli hyvä huumorintaju. Erittäin. Meillä oli hyvä kampanja. Loistava kampanja. Niin siis te reissasitte ihan todella paljon Oli paikkoja. paljon yhteisiä tilaisuuksia. Oli monia ja yksi oli sellainen 5 päivää. Paavo oli niin kuin laittanut 5 kaupunkia päivässä, eli 25 kaupunkia. Ja sitten mä muistan, me oltiin eka tilaisuus ja se oli jossain Uudenmaan läänin kunnantalolla. Hieno tilaisuus. Ja meillä oli molemmilla niin kuin vartin alustukset. Paavolla oli ensin niin kuin asiaa ja mulla oli sitten niin kuin vähän siitä vierestä. Sitten oli yleiset jorinat. Ihmiset sai kysellä kaikenlaista meiltä. Mä aina toivoin, että ihmiset
kysyisi erittäin vaikeita, koska olisi niin kuin tosi tyhmää, ettei tietäisi jotain helppoa kysymystä. niin, ja näin kävi. Sitten me joimme kahvia ja juteltiin ihmisten kanssa. Ja sitten kun me lähdettiin Paavon kanssa seuraavaan paikkaan ja Paavo ajoi ja sitten Paavo otti ravatistakin. Mä ajattelin, no mitä nyt, että kiristääkö? Pitäisiköhän minun vähän rentouttaa tätä minun olemusta? Mä sanoin, että aivan, hyvä idea. Ja mä voisin pikkasen niin olla asiallisempia, ettei olisi niin iso kontrasti. Ja näin se meni tosi hyvin. Kyllä. Sitten mun täytyy vielä kertoa tällainen, koska tässä on lyhyt aika. Niin Turhaan tarvii niinku kysellä mä kerron tämän. Niin, mitä näillä tekee, ei mitään. No jo ihan turhia. Kruunun kanssa kohta, kato. Tähän tää missikruunu. Se on ollut täällä tapana, joo. Niin on, joo. Niin sitten mä ajattelin, että no milloin syödään? Siis 5 kaupunkia päivässä, hei miettikää 25 siinä 5 päivän aikana. Paavo sanoi, että ei tässä syödä mitään, kato intensiteetti katoaa. Sainhan mä nyt niitä leipiä ja olihan mulla nyt vararavinto, mutta sinänsä, ja se oli ihan muuten oikein, että jos syö, niin sitten lösähtää ja väsähtää. Mutta se, mikä oli hankala siinä kamppailussa, oli se, että aina välillä Riitta häippäsi. Kun oli kauppakeskus vieressä, hän meni katsomaan kenkiä ja vaatteita. Ja... Mä nauroin, kun mä näin tämän. Mä ostin kerran tällaisen vaaleanpunaisen laukeen. Me oltiin jossain ratsastuskilpailussa ja joku tuli ottamaan kuvaa ja mä sanoin Paavolle, pidä tätä. Ja se Paavo on vaaleanpunaisen käsilaukun kanssa. Et sulla on ihan hyvä linja edelleen. Riitta, niin kuin sä äsken tässä totesit, niin sä olit 0,4 eurovaaleissa, sä olit Kepun toisiksi paras naisehdokas äänimäärässä ja sitten 0,7 sä keräsit melkein 2700 ääntä. Lähdetkö vielä vaaleihin? Mä en usko, että mä lähden. Että jos olisi tarkoitettu, että mä olisin päässyt, niin mä olisin päässyt. Ja mä olin tosiaan toinen naisista. Paavo, mutta meillä on myöskin muuta Riitan kanssa yhteistä. No? Minäkin olen ollut 10 000. Ja sitä paitsi kerran kävi niin, että minä löin pääni. Ja siitä tuli verta. Kuhmu hirveä. Niin. Tragedia kulisseissa. Niin. Oli. Melkein Paavo Väyrynen hengen vaarassa. Huomiset lööpin on suuri juttu. Kyllä, ei se haittaa. Paljon siitä on aikaa. Mutta mennään tähän 10 000, nimittäin sehän on elänyt uutta tulemistaan. Se herätettiin henkiin jo tuossa joksikin aikaa ja nyt sitä imitoidaan oikein 2 ohjelman voimin Putouksessa. Ja se oli hieno siinä. Joo, ja FSTn pikku keskiviikko-ohjelman Snyskitonni. Niin katsotaan tästä Snyskitonnista nyt pieni pätkä, että mistä on kyse. Ett rätt svar. Nej! Ska du berätta nu vad det är? Det är ju kangelbär. Yes! Kangelbär! André visste. André, tack! Men hör du, ska du berätta nu lite om kangelbär då? Ja, det är alltså kacka som hänger i rimpan. Ja. No niin, tällaista Riitta sitten on. Niin oletko nyt pahoittanut mielesi tästä? No, ensimmäinen, kun mä toissapäivänä kuulin tästä Putoushommasta, tuotantoyhtiöstä soitettiin ja Inka Kustonen kertoi, että hän tekisi Jani Petterille tällaisen 10 000, että käykö semmoista. Mä oon ihan otettu, että totta kai se käy. Sitten toissapäivänä soitti Iltalehden toimittaja ja kertoi, että ootko sä kuullut tämmöisestä Snyskitonnista? Mä sanoin, no en todellakaan. Ja se on ollut monessa ohjelmassa ja se on erittäin alatyylinen ja musta se on kyllä vähän törkeäkin. Ja nythän siitä sitten oli eilen juttu ja jotkut oli, jotka ei ollut lukenut sitä koko lehteä, oli vaan nähnyt mun niin kuin joku seksitonni tai joku. Että joku kysyi, että ootko sä mennyt jonnekin seksilinjalle? Oikeasti, kun ihmiset ei lue, niin se oli siinä lehden kannessa. Seuraava kysymys. Vai vastaanko mä? Ei sulle. Mä mietin, että mitä luulet, että kääntyykö Spede nyt haudassaan tämän johdosta? No tämähän, muilta osin tämähän on niinku rakenteeltaan samanlainen, mutta sanat on niinku erilaiset. Että nehän on suoraan sanoen, mitä mä sanoisin, ne on alatyylisiä, ala-arvoisia ja tämä on kyllä formaattia loukkaava ja alentava temppu tältä ohjelmalta, FSTn ohjelmalta. Ei ole mitään heitä vastaan, mutta sanotaan, jos oltaisiin suuressa maailmassa, niin saattaisi lakimiehet ja managerit olla siellä jo ovien takana, koska tämä on kuitenkin semmoinen asia, että kuka omistaa formaatin, niin kyllä siltä nyt vähintään ainakin pitäisi kysyä. Ja tämä jatkuu vielä ja siellä on aika rumia sanoja tulossa, että... Olisiko Speden eläessä tällaista päässyt tapahtumaan? No ei todellakaan.
En mä usko, että kukaan olisi uskaltanut yrittää. Näiden kanssa pitää olla hirveän tarkka. Ja musiikkimaailmassa vielä, jotka ovat olleet musiikkimaailmassa, niin vielä tarkempi. Riitta, vähän kevennykseksi tähän loppuun. Olisi tämä nyt liian... Ei ollut mitään, ei kun siis asioista puhutaan. Aina kynää silleen pyörittelit siinä 10 000. Kuinka monta kynää on sun hiuspehkoa hävinnyt vuosien varrella? Mulla on vieläkin täällä semmosia. Tulee niitä. Mun sisko sanoi yksi päivä, että mulla on pururata täällä päässä, kun mulla oli jotakin puruja jäänyt ja oltiin kaupassa. Eli ne on niitä, kun on terotettu kyniä, niin niitäkin voi tulla. Okei. Mutta mä aika teräväksi tulin loppuviimeksi. Kiitoksia Riitta Väisänen, kiitoksia Paavo Väyrynen. Ja nyt seuraa sitten se köyhän ihmisen esileikki, eli katsotaan miten kävi tankotanssihaasteessa. No, haluttiin tytöille heittää haaste tankotanssiin, koska ollaan pidetty sitä aina naisten lajina ja haluttiin vähän näyttää, että kyllä miehetkin osaa. Nähtiin sen verran vastustajia, kun ne tuossa kieppu, niin niillähän oikeasti, hehän ovat uhkarohkeita. Ja se on paha. Kauniita ovat, mutta eivät ole voittamattomia. Musta tuntuu, että voidaan yltää ihan järkyttäviä suorituksia. Painosanalla järkyttävä. Jalan siihen tappiin. Au. Sekö se olikin? Ai. Korkojen kera kansalaishaasteen on voittanut Jenni ja Vappu. Onneksi olkoon. Erittäin kovasta haasteesta. Kiitos. Olitte todella kovia. Onneksi olkoon. Hopea ei ole häpeä. Parhaan me yritettiin. Kyllä. Ja kokonaisuus oli tänään semmoinen, mitä arvosteltiin kaikista eniten. Kehutko meitä vielä hieman? Ota tonne kameraan. Team Joutsenet. Erinomainen suoritus. Ja yhtään häviötä ei ole plakkarissa tällä kaudella, eli tervetuloa haastamaan meidät. Ja sen voi tehdä osoitteessa mtv3.fi/korkojen kera. Tulkaa mukaan vaan. Mutta nyt käydään katkolla ja katkon jälkeen täällä mahtava Mikko Leppälampi. Suora Korkojen kera lähetys jatkuu. Oikein hyvää viikonlopun alkua. Tehdäänpäs jotakin historiallista Korkojen kera ohjelman puitteissa, nimittäin otetaan seuraava vieraamme sisään yhteislaululla yleisön kanssa. Anteeksi, mun täytyy mennä nyt kuoronjohtajaksi tähän näin. No niin, ootte sitten valmiina?
Yksipä poikaa härmästä niin komiasti liikkuu. Yksipä poikaa härmästä niin komiasti liikkuu. Punaiset oli resovit ja opilta pis like piippu. Hei, punaiset oli resovit ja opilta pis like piippu. Terve. Tervetuloa Mikko Leppilampi. Kiitos oikein paljon. 1800-luvun Pohjanmaata Puukkovallan aikaa ja Välitalon perhevaiheita eletään Härmä-nimisessä elokuvassa, joka saa ensi viikolla ensi-iltansa. Kuvaile muutamalla sanalla todellisen pahiksen, Välitalon Eskon sielunmaisemaa. Sielunmaisema, muutamalla sanalla. Siis no, äkkiä jos nyt tästä jotain keksisi muutamalla sanalla, niin varmaan raaka, arvaamaton, häjy, katkera, mutta inhimillinen. Hyvä yleisö, Mikko puhuu tästä seuraavasta henkilöstä. Katsotaan pätkä. Tiedätkö sä, mitä justiin tapahtuu? Tiedätkö, mitä sä tulit juuri tehneeksi? Tunnetko sä mun? Sä oot Välitalon Esko. Väärin. No kaikkihan Välitalon Eskon tuntoo. Välitalon Eskon tuntoo. Niin, jonka sanotaan tietenkin ilman totuuden perää tappaneen puukoolla 7 miestä. Niinkö? Tiedätkö mitä? No. Mä en ole pelkästään sen Välitalon Esko. Mä oon teidän kuninkaanna. Isäs voi ollakin. Mutta se ei vaan taida tietää, mitä kaikkea täällä Välitalon nimissä tehdään. Joo. Mä ajattelin, kuinka pitkälle me katsotaan tätä klippiä, että siinä olisi voinut olla... Ja sun puolesta pidempikin vai? Niinkö? Ei, kun mä katsoisin, mennään rupeaa tapahtumaan kohta jotain, mutta... Menkää Ei, se pitää mennä katsomaan elokuvateatteriin. Rupeaa rytisemään. Ne, jotka tuntee ja tietää sut, näkee tossa, että sä oot treenannut, sä lihotit, sä opettelit murteen ja kasvatit Juha Mieto-tyyppisen parran tätä roolia varten. Ja kollegasi Aku Hirviniemi, joka tuossa elokuvassa Kallea näyttelee, niin sanoi mulle, että Mikko on vähän semmoinen Suomen Christian Bale. Jaa. Sä menit niin syvälle siihen pahuuteen. Miten sä vastaat tähän? No, toihan on paljon sanottu, mutta kyllä tosiaan meni syvälle, koska mä ajattelin, että pitää rikkoa semmoinen tietynlainen habitus ja vapauttaa itsensä käyttäytymään ihan eri lailla kuin ehkä miten ihmiset olettaa. Ja tää oli mulle ehkä semmoinen riitti myös se parran kasvattaminen ja sitten myös se, että mä muutan niin kuin kroppaa ja olemusta, niin se antaa mulle luvan ehkä liikkua eri lailla. Ja sitten siinä on tämmöinenkin juttu, että kun se on se, tavallaan vähän kuin naamari, että se vapauttaa mut siitä semmoista miellyttämisen tarpeesta, mikä on ehkä ollut vähän liiallistakin aina ja pitänyt olla aina jotenkin niin kuin tukka hyvin ja siloteltu ja katsoa mitä laittaa päälle ja aina käyttäytyä ja jutella kaikille. Mutta sitten kun pääsee tuommoiseen sen naamarin taakse, niin ei aina tarvikaan olla ihan niin mielenkieliä. Se vapauttaa ja sitten sitä kautta pääsee ehkä sitten keskittyä siihen ihan toisenlaiseen sielun maailmaan ja myös siihen rohkeeseen näyttelemiseen ja heittäytymiseen. No sitä se todella on. Se on huikea elokuva. Ja mä vaan mietin sitä tavallaan, että se partahan on seurannut ihan arkeenkin, että se naamari ei ollut siellä. Näin sut kesällä lounasravintolassa ja hyvä, ettei suusta päässyt sellainen pieni kun sä kävelit siihen sen parran kanssa jotenkin. Mä ajattelin, että tuli lähelle moikkaan. Ahaa, okei, parta löyhkää, niinkö? Kyllä se rupeaa löyhkää, jos ei sitä ole tottunut hoitamaan. Ja no tässä on, sitten tulee semmoinen tarina mieleen juhannuksena itse asiassa. Oltiin samassa paikassa juhannuksena ja varmaan muistatte tämmöisen. Mä olin mennyt lupautumaan joskus uuden vuoden riennoissa sitten ystävälle, että jo totta kai mä tuun häihin sitten juhannuspäivänä laulamaan, että ei mitään. Mutta sitten kaikki tietää sen, että jos juhannuksena pitää häät, niin kaikki on aina vähän silleen, että no pitäisi tältä mökiltä nyt sitten lähteä. Kaikki jää tänne ottelee, mutta mennään nyt heittää se keikka. Ja edellisenä iltana oltiin kuitenkin päätetty ehkä leikkiä hieman tällä parralla ja myös jollain tiramisu jälkiruualla. Ja minun tekemälläni, Vapun tekemällä tiramisulla, no. Sitä oli sitten pitkin naamaa ja siihen iskettiin kaiken maailman juttuja roikkumaan ja palamaan ja pussinuuskaa ja vaikka mitä. Ja lavastettiin tällaisia niin kuin vappukuvia just sillä tavalla, että ei vappukuvia, no, niin. No joo. Mutta joka tapauksessa se oli hauskaa siihen asti ja sitten mentiin piti mennä saunomaan, mutta mä luulen, että se sauna jäi sitten jostain syystä väliin. Aamulla sitten kävin suihkussa ja
laitoin puvun päälle ja yritin kampaa sitä tukkaa sen verran, mitä sitä pystyi, ja ajattelin, että nyt me lähdetään häihin laulamaan. Mä mietin, että kauheat, että pitääköhän sitten tästä sanoa, että joku on oksentanut varmaan eilen tänne terassille, että täällä haisee ihan hirveelle. Sitten mä siirryin vähän ja sitten se haisi täälläkin. Mä ajattelin, että tuuli kääntyi. Joo. Sitten tyttöystävä tulee lähelle. Wow! Silloin mä tiesin, että se pitää oikeasti osaa hoitaa, mutta ei muuta kuin uudelleen sitten suihkuun ja hinkkaa. Mites sun tytär, Lilja, miten tytär on kommentoinut? Sä oot kuulemma hänelle esittänyt Eskoa aina välillä. No mä en oikeastaan tiedä, onko ne sitten niin jotenkin rakastavaisia ja mun puolella ei halua vaan, että mulla on, tai sitten ne tietää, että mä oon niin herkkä, että ne ei uskalla sanoa mitään negatiivista kritiikkiä, mutta kyllä noi talon naiset on sanonut, että se oli kyllä tosi kiva, että kasvata takas vaan, mutta mä jostain syystä tykkäsin siitä. Musta se sopi sulle tosi hyvin. Niin ei tossakaan mitään vikaa. Tarpeeksi naamaa. Niin justiin, sitä juuri tarkoitin kyllä. Mutta siinä on myös tämmöinenkin juttu, että ihan erilaiset ihmiset rupeaa kyllä morjastelemaan. Se on jännä juttu. Mä en tiedä, onko siinä joku sellainen, että motoristit sitten aina moikkailee liikenteessä toisiaan ja veneellä ajetaan ohi, niin moikkaillaan. Ja sitten aina jos tulee partajätkä vastaan, niin kyllä. Tämmöinen pieni. Kyllä. Kiitokset Mikko Leppilampi. Härmä saa ensi-iltansa ensi viikolla. Menkää katsomaan loistava suomalainen elokuva. Kiitos. Kyllä. Ja tämä ohjelma oli tässä. Nyt me toivotetaan hyvää viikonloppua. Kaikki pääsee saunomaan ja nauttimaan niistä jääkaapin herkuista. Me tavataan ensi perjantaina. Ja silloin kansalaishaasteet jatkuvat. Ja sitten täällä yritä leikkiä jotain härmäläistä, mitä en todellakaan osaa. Lenita Airista, Jussi 69. He ovat löytäneet toisensa erään ohjelman kuvauksessa. Ja he ovat täällä ensi perjantaina. Ihanaa viikonloppua. Nähdään ensi viikolla.